Herralla on noita kisamuistoja ottaessa, mistä ne on kotoisin? No, lissut on ollut tänä päivänä villillä päällä, että niin, mutta nämä kyllä lähtee pesussa pois, että niin, nämä ei ole ikuisia muistoja neusta. Mutta ihan mukava muisto tuolta kentän laajalta. Ei se tuo Tupsun tarkastajan virka ihan taida ikävimpiä olla. Ei ole, ja sen takia minä sitä en muille anna, minä pidän sen kyllä ihan itselläni. Mutta taiteellisen johtajan vapaudella ja natsoilla sen voi pitää itselläni. Näin on, ja on ollut hauska päivä. Ja hauskuus jatkuu vielä iltapileissä. No, perjantai alkaa kääntyä päätökseen. Miten luonehdit päivää? Minkälainen on järjestäjän näkökulmasta ollut? No se, että minä sain viimein tuonne yläpihaukkoon vähän yhteyksiä ja keli on suosinut. Ollut mahtava päivä. Porukkat on ollut paljon liikkeellä. Ei voi kuin pelätä huomesta porukkaa määrää, jos tämmöinen keli, että niin Vesanto kyllä ratkii liitoksista, että tänne tulee tosi paljon joukkoa huomessa päivänä. No, kansanedustaja on vilissyt kentällä ymmärrettävästi. Täällä on ollut vanhoja valtakunnan tunnettuja jalkapallotähtiä, useampia kappaleita jopa pelaamassa. Tuntuu siltä, että alkaa niin kuin paremmissakin piireissä turnaus kiinnostaa isommalti. No joo, ja sitten on Virosta on yksi joukkue ja sitten on myös kansainvälisiä joukkueita täällä Rautalammin emäpitäjän olohuone, eli Mortonin porukoissa on miehissä ja naisissa pelaamassa, niin ihan kansainvälistä porukkaa tätä. Kyllä tämä rajat auki ulospäin. Tällä pohjalla ensi vuonna on ulkomaalaisia joukkueita useammasta maasta. No kyllä varmasti luulen, että Virosta päin, koska täällä on Viron televisio, eli siellä ihan Viron MTV3 kanavalla tulee lähetys, että luulen, että Virosta päin on tulijoita ensi kesänä paljon enemmän. Huominen on sitten täysi tohinapäivä ja siihen pitää lähteä valmistautumaan, unohtamatta nestetankkausta. No joo, kyllä nyt tietysti tämmöinen hellepäivänä pitää muistaa se nestetankkaus. Katsotaan iltahella tasoitetaan se nestetankkaus kohdalle ja aamulla 8:00 pilviheltä ja pelit alkaa ja pitkä päivä on huomenna edessä, että niin monta monitusta peliä.